noin. Otahan uudestaan. Täällä taksitolpalla. Päivää, Pekka. No niin, sataa. Kuten näkyy ilmasta. Tässä vaiheessa tämmösen minuutin videon tehdä. Lunta tulvillaan on raikas talvisää. Eikä liinakko mekaan enää talli jää. Sen kohtaa valjastan repinen rekeen. Ja sitten käymme kulkuset rimanelkeilee. Talvesi valkaheuta lennet kilvalle jäilee. Se on. Nyt tuli joulu. Huhtikuu ja joulu, selvä äiti. Kato, minä lopetan. Ai saatana.